On sillä tavalla muutoksia. Mette Barkka oli avauksessa edellisessä pelissä tänään. Ei ole avauksia enää puolella. Siellä nämä kokeneet pelaajat, tämä Meriluoto, Saari, Saini on sellaisia nimiä, ketkä ovat myös äänessä pääsarjatasolla. Pelasi niitä kulta-aikoja ja silloin europeleissäkin hyvää menestystä tuli. Mutta joka tapauksessa tämä ottelu käyntiin. Liina Lehtovaara puhaltaa pilliin ja käy todella hyökätä Kaisen. Sieltä lähtee Kollanen omaan juoksuun ja pelaa hyvän seinään. Sen jälkeen keskitysmahdollisuus. Siellä on Riefner. Riefner pukkaa ja Riefner pukkaa pallon maaliin. Kuudes peliminuutti käynnissä ja PK35 Vantaa siirtyy 1-0 johtoon. Tässä vielä uusintana. Siinä puolustaa HJK kyllä heikosti tässä kohtaa. Salmen jalkoihin menee. Sen jälkeen Riefner. Erinomainen taistelu. Bröjer, Saarinen. Nyt avautuu sitten tilaa Kollaselle. Kollanen lähtee nostamaan. PK-hyökkäystä lähtee siinä harauttelemaan. Ei kuitenkaan, ja siitä ohi menee, keskitys lähtee ja sieltä päästään puskemaan. Ja siellä on 2-0. Kaisa Kolin pukkaa Heidi Kollasen tarjoulusta peliin 2-0. Kyllähän tässä niitä elkeitä on, että saataisiin ihan hurja loppu vielä tähän peliin. Tässä vielä uusintana korkea keskitys. Ja sitten tuo Kolinin pukkaus on sellainen, että kun näkee, että siellä on hiukan Meriluoto vastassa maaliltaan, ottaa sen muutaman askeleen, niin ei enää ehdi tuohon palloon. Ja Kaisa Kolliin vie pelin tässä kohtaa 2-0. Ajan Lindaruudun ratkaisu tässä kohtaa. Lähtee laukomaan ja laukoo varmasti vasempaan kulmaan. Honiko kaventaa 1-2. Kun toinen joukkue tekee, niin sitten pitää olla Honikokin hereillä nyt, että PK ei heti pääse kuittaamaan. Tässä vielä uusintana Emma Immosen perspektiivistä aavistaa oikein, mutta sen verran voimakas kuti se on, että sille ei mitään sama ole. Ja tuotilla sen jälkeen pitkä avaava syöttö, jonka sitten laittoi Auvinen sisään. Nyt kuitenkin vähän onnekkaasti tulee Kolliinille pallo. Bröjer uudelle Kolliin. Kolliin vetää, siellä on paikka ja tyhjä maalikin edessä. Eikä enää ehdi Riefner laittamaan palloa maaliin. Hakala tulee loistavaa nousuun, pääsee irtautumaan vasemmalta puolelta, pääsee tulemaan boksiin. Mika Hakalan ratkaisu kääntää keskustaan ruohomaan, ei saa siitä ohjattua palloa maalia kohti. Menee siellä sitten kumoon ja kiroaa tätä tilannetta. Ylärimaan HJK pääsee, mutta ei saa sitä maalia. Mestaruuden mallia 2018 yhden vuoden tauon jälkeen on noussut jälleen kerran mestariksi. HJK, joka lähti tähän otteluun sarjan kärjestä, häviää tämän otteluun 2-1, eikä se saanut varsinaisesti minkäänlaista kunnollista kirivaihetta päälle, vaan joka tapauksessa PK ottaa mestaruuden numeroin 2-1. Heidi Kollanen, yksi suurimpia sankareita tänään. Kyllä se täytyy sanoa, että selostajallakin tässä ottelussa syke painanut lähelle 200, mikäli se siihen pystyy siihen nousta. Joka tapauksessa aivan huikaiseva ottelu ja jännitys ja näytelmä tänään nähtiin. Vielä nuo haastattelut sitten, kun se paikka tulee. Muutamat sellaiset molemmilta joukkueilta ennen kuin lyödään, meikäläinen lyö omalta osaltaan lähetystä pakettiin ja muutenkin. Mutta se on ilo aina seurata. Ilo aina seurata urheilun juhlaa, kun tulee mestaruusjuhlia. Ja varmastikin tänään sitä juhlan aihetta on PK:lla. Viime kaudella karvasta kalkkia ja tänä vuonna sitten jälleen kerran Suomen mestariksi. HJK ei tässä pelissä varsinaisesti saanut sellaista mieletöntä kirivaihdetta päälle, sillä oli se ylärima paikka, mutta muuten sitten ne kaikista vaarallisimmat paikat jäivät puuttumaan. Mutta varmasti tässä HJK myös ottaa opiksi siihen, että ensi kaudella se tulee vielä vahvempana takaisin. Ja sitä voiton tahtoa tulee entistä enemmän. Siellä Velma Oikarinen käy hakemassa mitallin. Tällä kaudella ei siis loukkaantumisen takia päässyt ollenkaan pelaamaan. Mutta on myös tärkeä palanen tuossa PK-ryhmässä. Ja sitten valmennusjohtoa siinä Jari Väisänen ja Pasi Jaakonsaari käyvät hakemassa kultaiset mitallit ja muuta taustaa.
joukkueen johtoa, fysioa, huoltoa. Ja sen jälkeen sitten Sanna Saarinen pääsee käymään hakemaan tuon mestaruuspytyn. Ja PK:n juhlat ovat valmiina alkamaan, vaikka ne tietyllä tapaa jo ovat alkaneet, mutta sitten näin virallisten seremonioiden kautta. Ja näin ne juhlat alkavat. Siellä mestaruuspyttyä nostetaan ilmaan vuoron perään. PK 35 Vantaa naisten liigan mestarimallia 2018. Ja millä tavalla viimeisessä ottelussa se lähti tähän tietyllä tapaa altavastaajana, kun se oli 2 pinnaa HJK:ta perässä. Mutta sitten loppujen lopuksi joukkue vetää sen pidemmän korren tässä ratkaisevassa pelissä. Ja sen nimenomaan sen erinomaisen vahvan alun myötä 2 maalia nopeassa aikavälissä ensimmäiselle puoliajalle. Ja siitä ei HJK oikein enää toennut oikein kunnolla, vaikka pääsikin maalin päähän. Mutta se lopullinen kiri jäi sitten loppujen lopuksi.